No niin, moro moro vaan kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Tosiaan tänään me ollaan saavuttu tänne Ouluun Hintan skeittiparkille. Me ollaan just aloittamassa Titanium Tangon arvontaa. Eli iso shoutout Anonymous Scootersille, että heitti tää tangon arvontaan. Ja tänään me tullaan arvomaan tää Hintan parkille. Siellä on muutama skuuttaja tullut paikalle. Hyvä skuutti, skene näyttää kyllä olevan täällä Oulussa. Mikä on maailman paras YouTube-kanava? Joo. Ei mitään, aloitetaan. Joo, aloitetaan nyt tää arvonta, eli me tullaan taas jakaa tämmösiä numerolappuja. Sitten me arvotaan niistä se voittajan numero ja sit voittaja saa pitää tän upouden Anonymouksen Titanium T-tangon. Kyllä. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Mä tuun tästä välistä. Anteeksi. Sen jälkeen me arvotaan. Voittajalle on tosiaan luvassa Anonymouksen käyttämätön upous Titanium Tango. Arvo on 240 euroa. Mitä? No niin, sieltä lähti ensimmäinen. Onks kaikki saanut jo? Kuinka paljon jäi? 100... Paljon, mikä numero siinä? 176 osallistujaa. Joo. Ihan kova. Siinä on aika monta. Kyllä, let's go. No niin, eli me taas käytetään tätä random number generatoria. Eli tää niinku satunnaisesti valitsee numeron tällä kertaa 1 ja 176 väliltä, koska sen verran meillä oli osallistujia tänään, niin aloitetaan arvonta. Eiköhän arvata, Oiva voi kuvaa tästä. Eiköhän. Tantarantantaa. Ole! Ei sanota sitä vielä. Okei, mulla on tässä voittajanumero. Okei, voittajanumero on 54. Yes, meikä voitti! Minä! Kuka on 54? 54! Löyty! Sieltä! NASA! NASA boy! Let's go! Ole! No niin, eli tässä näin jo. Tässä näin voittaja kaveri. Mikä sun nimi on? Victor. Iso saalto Victorille. Voitti just Anonymouksen upouden Titanium Tangon. Ole hyvä. No niin. Yes. Kuka muu tekee tällaisia arvontoja? Ei kukaan. No niin. Bang. Onneksi olkoon. Joo. Siinä on aika hyvä tango. Kyllä. Tosiaan, me järjestetään täällä Oulussa Hintan skeittiparkilla skuuttikoulu 27-29. kesäkuuta. Et jos sä oot kotosin Oulusta tai lähiseudulta, niin kannattaa ihmiset tulla messiin. Tässä oli sähköposti, mihin ilmoittautuu. Ja joo, nähdään silloin kesällä. Onko nyt? Olisi sen aika, että ruvetaan testaa teidän katsojien ja skuutteja. Me ollaan tultu tänne parkin nurkkaan. Tässä on niin paljon jengiä, että me ajateltiin, että me tehdään nyt flat tempuja lähinnä. Niin muuten koko parkki jouduttaisiin yli sulkemaan, jos mennäisiin tänne parkille. Joo. Ja tosiaan tää on jatko-osa aikaisemmalle osalle. Mä en tiedä, ootteko te kattonut sitä viimeisintä. Jos ette! Näköjään ollaan katsottu. Jos ette oo kattonut, niin käykää kattoo. Joo, se tulee jonnekin tänne näin. Joo. Jep. Okay. Okay, eli eiköhän sitä tää eka skuutti. Oota. Oiva, minkä laudan sä otit? Ok, tässä olisi tällainen longway tanko. Sitten on lakitekki. Joo. Ja taitaa olla... Ihan siisti näköinen komppa. Joo. On ihan siisti. Kuka tää omistaja on? Kuka laudan omistaja? Sinä. Mitä sä haluat, että Oiva tekee sun skuutin flätiltä? Trukki lavotetaan, no niin. Tehkää vähän Oivalle tilaa, et voi vetää. No niin. Aika sitruunen. Oi! Laskettiin. Mikä lauta, Oiva? Oiva, näytä skuutti. Okei, nyt on tämmöstä street-henkisempää lautaa. Mitä osia tossa löytyy? Tilti sentri, meitsellä on aikaisemmin. Joo. Gripit. Sitten onko tää native dekki? Joo. Nortti. Smoothi komppa. Nortti, kyllä. Saat skuutin omistaa vissiin. Mitä sä haluat, että Oiva tekee sun skuutille? Tupla hiili. Okay. Toi kuulostaa hyvältä. Noni. Natsaa. Let's go. Noni. Let's go. Tehkää latilaa. Kyllä. Okei,
voisiko nyt neitsi vuoro valita? Mieti! Oiva, ota kamera, ota kamera! No huppuu! Siellä on tarjotaan tässä niinku osaa valita. Täältä löytyi tämmönen komplete. Okei, mä en tiedä, tää saattaa olla strikeridekki. Näkyyks pohjas? Long way tanko. Strikerit lämpi, renkaistunut varma. Saattaa olla strikerin komplete. Olisiko tuo lux-dekki peräti? Saattaa olla, okei. Okay. No niin, mitä saatu me täysin kuuntelemaan? Okei. Okay. No niin, triple whip. Flat. Let's go. Tehkää tilaa ja tehkää myöskin tilaa, eli tilaa. Joo, joo. Ja lykkää videolle. Kyllä, just näin. Ale. Sinne uppos. Kaikki pistää kypärän päähän. Tää meni aika siistiä. Sano uudestaan. Mikä tää kompletin nimi? Oliks tää Lucky Prospect joku komplete? Joo, tää on Lucky Prospect. Tämmönen siisti HP-dekki, vihreät korkki ja mustaa tankoa. Tää näyttää hyvältä. Missä sitä skuutin omistaa? Riimanen. Saanko tehdä se skuutin? Brie. Kuulostaa hyvältä. Tehdään Brie flatilta. Ok. Se on skuuti sieltä. Joo, mikä sieltä tuli? Tää lähti tällainen Madden komppi. Madden komppa, joo. Joo, mä tykkään tosta punaisesta dekistä. Tää on siisti väri. Tässä on skuuti odistaja. Mitä sä haluat tehdä? 360 vippi. Toi kuulostaa hyvältä. Toi kuulostaa hyvältä. 360 vippi. Okay. Joo. No niin lähtee 360 vippi. Mikä sieltä tuli? Mikä skuutti? Pakko shouttaa, tän kaverin ideasta mulle haastettiin tänään jäätelö täällä. Niin siis, se tarjosi mulle se skuutti. Okei, Blunti Kossi-dekki, nice. Noi on harvinaisia. Etsin nimmarikin siellä. Ei ihan yhtä harvinainen kuin Aos-dekki, mut toikin on oikeesti tosi harvinainen dekki näin päivänä. Tässä on aika megainen tällanen SCS-rappi. Joo. Hyvä, ja sitten... Ja Bluntin Reaper-tanko. V2. Noniin! Mitä sä... On kikles kuulostaa hyvältä. Okay. Joo. Tää on sellainen temppu, mitä mä oon kahdesti tehnyt. Okei. Olee! Se on veitsi vuoro. Mennään tonne päin. Noniin. Mennään tonne päin. Mä löysin tämmösen kelkan, missä tää menee. Mä tykkään tästä väristä tosi paljon. Tässä tämmönen liila. Onks tää Kai Lauktonin Longway Signature dekki? Joo, tää on maailman kevyimmistä. Kaitsaa. Tää oli vissiin 1.1 kiloinen dekki. Ja joo, on kevyet, on kevyet renkaat kans. Sitten se tämmönen Blunti, samanlainen tanko, tää Reaper V2. Joo. Kuka tää omistaja oli? Minä! Okei, mitä sä haluat mä teen sun skuutin? Vip Rewind. Ok, Vip Rewind. Se on ihan basic. Se on hyvä. Tehdään teille yksi Vip Rewind. Ok. Tää on aika matala tää tanko, tää on mulle tämmönen polvi tanko. Tehkääs tilaa. Mä löysin täältä tämmösen aika hieno värisen skuuti. Tässä näyttäis olevan, onks tää Hosenin Ravendek, eiks oo? Joo. Oilislik värinen ja muuten musta tanko ja jotkut luntirenkaat. Missä omistaja? Mitä sä omitaisit skuutin? Invardi. No, pistää teille yksi Invardi. Ok, toi on aika kova. Aika paha temppu. Ei flatit mikään helppo. Ei oo. Vähän se tiiä, kun mä en osaisi Invardia. Mä tarvin kyllä vähän ekstra paljon tilaa. Ok. Mikä sieltä löytyi? Mikä skuutti? Tässä oli Longwayn Metro Complete. Mun piti ottaa tää skuutti, koska tää kaveri oli ostanut Skuuttauslogin paidan ja mä olin siis iso shoutout sulle! Jep. Iso shoutout sulle! Mä olin oston yhteydessä sanonut, että sit kun me testataan skuuttia, niin sit mä voin testaa sen skuuttia. Okei, okay, joten nice. Tässä ollaan. Mitä sä oot nyt tehdä sun skuutille? Fingeri. No fingeri? Joo. Eli fingeri. Fingeri lähdetään hakemaan. Joo, selvä. Oseissa. Noniin. Ole! Okei, okay. Mikä skuutti sieltä löytyy? Tämmönen aika priimainen. Joo, toi on tosi siisti värinen. Jep.
Mä tykkään tässä... meidän renkaiden väristä. Jep, mä en oo. Vaan tosi siisti kompi. Wow. Joo, onks nää Jordan Clarkin signaturet? Joo. Spandedekki. Tosi kevyt skuutti. Joo. Declare Forkki. Nice. Vähän tiltin klämppi. Hyvä valinta. Nice. Vois sanoa, että oiva valinta. Se on kevyt skuutti, eikö näin? Joo, kyllä. Joo, missä omistaja oli? Se oli tässä. Okei, mitä sä haluat, että oiva tekee se skuutin? Satanen kickless. Ok, mä teen mikä se on? Downside kickless. Okay. Downside kickless. Ei välttämättä mene ekalle. Tähän mä tarvin myös tilaa, joten... Okei, okay. Noni. Ota oivalle ihan reilusti tilaa, niin se tekee. Tämmönen Eti Keravan komplet. Tää on se perinteinen. Ihan mihin tahansa parkille, se meet ympäri Suomea. Siellä on aina vähintään yksi tämmönen Eti Keravan. Ja Eti Keravan on tosi hyvä skuutti kans. Jos sä mietit, et 200 maksaa niinku skuutti, mikä on ihan sika kevyt, ja ihan sika monipuolinen. Sillä ihan täydellinen perinteinen sanottelijaskuutti. Toi tää omistaja. Siinä. Mitä sä haluat, mä teen sun skuutti? Hiirivan. No se vois olla ihan hyvä. Ok. Tehdään okay. Yksi hiirivan. Kunnon ruusi. No niin, tää on vissiin joka temppu tässä videossa. Ei työ hyvin testailee katsojen lautoja. Saatiin tankokin arvottua. Tässä oli mun yksi favoriteissa. Tää on kyllä tosi siisti komppa mun mielestä. Tästä löytyy ruma dekkikrippi vaan. Tästä löytyy hieno pande ja sit nää renkaiden värit on siistit ja sit tää tanko on kans hyvä. Ja... Joo, on kyllä Sami Leija. Kun on tollaan ninja skuutti. Kyllä, kyllä. Kuulankaan drop test. Oho, ihan puen. Kyllä, kyllä. Kenen tää on? Okay, mitä sä haluat, mitä ees sun skuutit? Bitfront Scoot. Toi kuulostaa okay. Hyvältä. Aika hyvä ehdotus. Joo, tehdään Bitfront Scoot. No niin. Scootaus. Tosiaan kiitti kaikille, ketkä katsoi tämän videon. Iskekää tälle videolle tykkäys, jos haluatte lisää tällaisia videoita, missä on niinku katsojia mukana. Me testaillaan katsojien skuutteja. Tosiaan 10 000 tilaajaa lähenee. Muistakaa tilata kanava ehdottomasti. Ja kuten äsken sanottiin, hullu. Se on täysin ilmasta. Hemo kymppi, kun olisi Pessu kanssa tulossa. Tulee, on tulos tosi hullu 10 000 tilaajaa Pessu oikeesti. Kommentoikaa alas jotain hauskaa. Ei siinä. Se olisi seuraava video.